Niin, se oli koko tilanne, että mä oon jäin tykkäpiosta ja tilakkana jopetunne sen tehnyt. No niin, joo, eikä. Pahoittunut siitä, että on ollut näin epäaktiivinen täällä YouTubessa. Mutta nyt mä tarvin teidän apua. Eli siis laittakaa mun videoehdotuksia. Ihan mitä vaan. Haastevideoehdotuksia ja syömivideoehdotuksia ja kaikkia mitä tulee ikinä mieleenkään. Mä tarvin teidän apua. Tehdään tästä vuodesta huikea kontentti jopa täällä sekä käykää mua myös seuraamassa Fritz TV:ssä, eikä Fritz TV kautta lavikokaa pelailee. Käykää follaa meikä siellä niin, että missä sieltäkään mitään kontenttia. Ja jos haluatte tulla seuraamaan meidän sen viimejä, niin käykää myös siellä follaamassa meikäläinen. Ja joo, tosiaan alustavasti nyt tulee ehkä yksi video viikossa. Katsotaan jonkun kuukauden päästä, että joku tekee vähän enemmän, mutta alustavasti tulee vain yksi video viikossa. Ja joo, saattaa olla, että tulee nyt tällä viikolla toinen, mutta viimeistään yksi video viikossa. Yritän saada aikaan seksi teille ja tosiaan laittakaa miten ehdotuksia alas ja näin. Ja joo. Kaikkia mitä tulee ikinä mieleen, haastevideoita YMS. Ja joo, tosiaan pitäkää semmonen järkevä budjetti mielessä, että on maailma halvaa, kun pääsit näin alkuun. Mutta toki saa laittaa kalleimpiakin ehdotuksia, mitä tulee ikinä mieleenkään, kaikkia haastevideoita. Semmosia vähän niinku, mä haluaisin vähän pelaamasta kontenttia alkaa tekemään, kun ihan justimus. Semmosta kontenttia haluaisin alkaa tekemään aika lailla. Mutta saatte tosiaan laittaa ehdotuksia alas, mitä tekisin tänä vuonna. Ja joo, eikä mä oikein sen kummempaa. Se on mun puolesta ensi video. Kiitos kun katsoit videon ja palataan ensi videossa. Tykkää videosta ja tilakkaa se on. Moi moi.